Toinen toistaan hienompia autoja ja varmasti meissä pikkuisesti vanhemmissa ihmisissä nostalgisia muistoja herättää monet noista autoista ja vaikka ei kuulissa. Näin autoletta on melko hieno, kun katsoo positiivisessa mielessä. Tämä autoletta. Ja nyt on tietysti helppo sanoa, että siellä on uusi. Tuossa Maanmoottoripuiston vieressä olevalla työnäytöspaikalla huintinäytös. Rompoli on valmistanut oikein tämmöisen Uiman käyntiin. Puutavaramiehen tai kolmen omistama Kompus rakennutti tämmöisen tukinsiirtolaitteiston. Tästä jo kiertetään yhdessä. Onko kappa tokkuri? Kappa kumputunut.